mä haluan puhua lähiympäristöstä ja kulttuuriympäristöstä osana meidän hyvinvointia maisemasta. Tässä on esimerkki kuntakeskustasta. Siellä näkyy meidän Ylöjärvellä tuommoinen kirkko. Ja sitten siinä on tämmöinen betoninen piha. Käännetään, näkyy uusi kaupungintalo. Se on komea, hyvä, hieno rakennus. Ja hyvin lähelle kaupungintalo on tuotu, siis siellä on vanha Räikän kartano. Tämä on asia, josta haluan puhua. Katsokaapas tätä meidän vanhaa Räikkää, joka on korkeimman hallinto-oikeuden päätöksellä suojelukohde. Siihen ei ole kunnan rahoja riittänyt korjaukseen. Ja keinoja pitää löytää. Nimittäin mielestäni tämmöinen rakennus viestii, että me emme oikeasti välitä historiasta ja menneisyydestä. Ja ajattelen, että jokaisella kunnan omaa historiaa pitäisi niin paljon arvostaa, että todella löydettäisiin välineet ja keinot siihen, että pidetään siitä vanhasta huolta.